kaikille hyvää lauantai-iltapäivää. Matkablogi-idea, se vähän meni pieleen, koska se on vähän kiireempi toi lähtö. Tuotti Hesaa aamusta, mä en tullutkaan tekemään mitään. Uittisin aika kiireenä lähtöä, sitten mä olin uitista aika kiireenä lähtöä taas tänne Helsinkiin kohti. Mä ajattelin, että tehdään tässä nyt tämmönen pieni briefingi siitä, mitä tässä on tullut ennen tätä vlogaamista. Niin siellä heräsin aamupalan, juotiin kahvit. Mä kävin sitä kahvia, mä kävin kaupassa. Siskon poika tulee meidän hoitoon, on ensi viikon meillä. Sitten ajelin Huittisiin. Huittisissa kävin äkkiä hakemassa kokiksen. Huittisissa naapureissa ja täytin oman auton sinne. Mun tossa jossa joku tossa kohtaa ei ole niin patti, mikä on kipeä. Mutta siis juu, niin nyt tässä on ajettu, käytiin Forssassa, pysähdyttiin. Ei yhtään sen ihmeellisempi kuin toi aikaisempi kaan. Ajoo, mikä sitten taas Tubeconiin silloin. Mutta nyt ollaan eri asialla. Ja mä jatkan varmaan tossa, kun mä pääsen bussiasemalle, niin hetken. Selvittelen vaan, mistä lähtee HSL:n bussi kohti tiettyä pistettä. Varmaan siihen bussipysäkillä, että varmaan kun pääsen hotellille, hotellihuoneessa. Ajatuksena mahdollisesti jossain kohtaa ennen sitä synttärijuhlia. Ehkä niiden jälkeen jos vaan muistan. Ja hotellilla vielä semmoinen viimeinen brief, viimeinen info-homma. Mutta nyt niin, että Helsingissä. Helsingissä ollaan täällä ihmismassan seassa mukavasti viettämässä aikaa ja nyt etsiä pikkuhiljaa suuntaa bussipysäkille ja bussipysäkille sitten hotellille. Mutta tää on nyt tämmönen pikainen jatkopätkä tähän vlogiin, että katsotaan sitten kun mä löydän itteni bussipysäkille, mä jatkan sitten ja mä jatkan. Mä oon päässyt bussista pihalle ja tiedä suurin piirtein, mikä mä menen hotelliin, ei vaan silloin taas. Mutta nähdään pian. Moro, joo, en bussipysäkillä kerennyt vastaamaan. Ja mä keskityin vähän ehkä liikaa siihen, että mä löydän tänne hotellille. Nyt mä oon hotellilla. Vaan kirjautuu sisään ja sitten etsiä tää ruokapaikkaa, että saa sen murhinaakin syötyä. Mutta katsotaan, kun mä pääsen huoneeseen. Se on se niinku moro, sitä ollaan niinku hotellihuoneessa. Siinä on pedit, siinä on tölle, mitä mä en käy varmaan hirveet, että töllöllä yhtään mitään. Tää on sinänsä pieni, mutta ei mikään huono. Koittaa vielä keksiä, miten mä saan vessaan siihen. Komea vessa, mutta ei valoa löydä. Tässä ei ole oikein mikään valo. Se on suoraan sitten mielenkiintoista. Se ei hivenä jopa mielen vikaista. Mutta joo, mä oon nyt hotellilla. Aulaan syömään ja sitten katsotaan vähän mitä tekee ja koetaan keksiä tuon vessahongelmaa. Mä näytän teille myöhemmin, jos mä asutun keksiin, missä mä saan siellä valo. Mutta nähdään pian. No niin, nyt saatiin valot toimia. Se tarviikin nähdä kortin tää hotellihuone. Siinä on lavuaari. Siinä on minun pienohko. Vessanpönttöni ja siinä on suihku. Täällä ei muuta ole. Sinänsä mielenkiintoista vaatii siis. Siinä on niinku. Voidaan sinne. Tässä on piirtein. Siis. Jos
Ihan näin päin paremmin. Tässä tällainen kortinlukija. Mä otan kortinlukijan pois, niin ei ole valo. Toisaalta ihan hyvä. Sitten ei unohdu aikaa huoneeseen valo päälle. Mutta tosiaan nyt syömään. Morjesta, moro. Nyt on sitten hotelli Paulalla. Ruoka tilattu, ruokaa odotellessa. Odotellaan ja mä koitan tähän videoon saada teille kuvan laitettua siitä kuvasta, ruuasta, niin en viitti hirveästi kuin polpeilleen, mutta mä syön tässä vaan ja sit funtsailen vähän, että paineisiko hakee niinku iltatarvikkeita, jotta tommosia, niin nyt jo vai menisikö sellainen hyvissä ajoin sitten ennen, niin sit chillailen ja aloittaa liian puhelinta huoneeseen ensin ja sit menis hyvissä ajoin ennen synttärien alkua, niin paineis tonne kauppa ja apteekki ja noitten läpi, että tuli kattolaisen apteekin aukioloaikoja ja noita saa kaikki tarpeelliset asiat riittämään. Kaupankin aukiolat ja jotain varmaan 9 kylläkin, mutta tai 10, mutta se on tupakkia. Pommuttaa, mut joo. Mä ottelen ruokani ja katsotaan sitten tehdään sen jälkeen. Nähdään pian. Tervehdys taas kerran. Tosittain niinku suihkussa käyty ja syöty ja tosiaan tuohon koitan saada sen ruokan ja ne näkyy jotenkin ne kuvat siihen mukaan. Melko varmaan tää video saattaa ehkä olla tää voi sunnuntain puolella tää lauantain vlogi, mutta aikaan murehtika tulee ja tosiaan asiaohjelma tulee jossain vaiheessa sit kun kerkeen. Muuten ei niin hirveän paljon. Mutta tosiaan se rupee pikkuhiljaa olemaan kello sen verta, että meikäläinen poistuu tonne kohti juhlapaikkaa. Pikkuhiljaa täytyy käydä kaupasta hakeen tupikkia ja sitten täytyy vielä käydä hakee kuule vähän jotain vietävää sille äijälle. Mä tiedän mitä mä vien kyllä sinne, mutta melko varmaan jatkan tätä vasta hotellihuoneella. Mutta nyt tulen takas tänne siis, niin sitten. Eli nähdään sitten, kun juhlat voi. No niin, nyt ollaan se hotellilla. Synttärijuot on hoidettu pois. Ne on juhlittu mun osalta ainakin. Nyt pikkuhiljaa nukkumaan. Huomenna bussilla kampille ja kampilta hypätä onnibussiin ja lähteä kohti kotia. En tiedä, mä mietin vähän tekisikö huomennakin ihan koko päivän vlogin. Mutta muistakaa tykätä, kommentoida, tilakkaa kanavaa, tsekkaa kanavan alapuolella ja nähdään huomenna.